Very good morning from Finland. Oikein hyvää huomenta. I am Tuija Robbins and we warmly welcome you all into our Ask project, and for today's meditation it's going to be about triangle work. Olen Tuija Robbins ja toivotamme teidät kaikki tervetulleeksi tähän meidän ASK-projektiimme ja tämän aamuiseen mietiskelyyn, joka koskettelee kolmiotyöskentelyä. This is the work which is for the modern age, and it is the work which is belonging to the work of the science of invocation. Tämä on nykyajan uutta työskentelymuotoa ja se kuuluu kutsumisen invokaation tieteeseen. Humanity has become first time to that state that it can actually invoke and have some effect upon these lower worlds. Eli ihmiskunta on saavuttanut sellaisen tason, jossa se ensimmäistä kertaa on tullut mahdollista, tai ihmiskunnalle on tullut mahdollista kutsua. And this is very interesting idea that why not we are always on the level that we can invoke, of course, but we have now reached the level that we have some effect, as said. Eli todellakin voi kysyä, että minkä takia nyt aina ei voisi kutsua, mutta näin sanotaan, että ensimmäistä kertaa olemme saavuttaneet sen tason, että sillä on merkitystä korkeimmilla tasoilla ja se saa aikaan täällä alemmilla tasoilla vaikutuksia. So let us go into this important meditation ja aloittakaamme tämä tärkeä mietiskelymme. So we start by breathing white light. Aloitamme hengittämällä valkoista valoa. Few times in your own rhythm ja omassa tahdissa. And then we can say Om 3 times inaudibly. Ja voimme lausua äänettömästi 3 kertaa Om. And we have into the beginning the little visualization that Master DK is asking us to do every morning. So it happens for us now in Europe that we have the morning. Tämä seuraava virittäytyminen on Mestari DK:n pyyntö tehdä tämä joka aamu, ja nyt tällä viikolla sattuu meille, että meillä on aamu täällä Euroopassa. So have your eyes closed and link up with your soul. And then also with Master DK. Eli sulje silmät ja virittäydy sieluusi ja Mestari DK:hon. And you will now create a triangle of light between your soul, your head center, and with Master DK. Ja näin muodostat kolmion sielusi, pääkeskuksesi ja Mestari DK:n välillä. Fix and hold this triangle firmly in your consciousness. Ylläpidä tätä kolmiota vakaasti tietoisuudessasi.
through the power of creative imagination, luovan mielikuvituksesi voimalla. And now see a solid triangle of light, and not just an outline. Näen nyt täysinäinen valon kolmio, joka ei ole vain ääriviivoina. Visualize the base of the triangle on the mental plane, where master decay works, and where dwells and works your soul. Visualisoi kolmion kanta mentaalitasolle, jossa mestari DK työskentelee, jossa myös sielusi asuu ja työskentelee. The lower point or apex touches the top of your head. Alempi piste eli kolmion kärki koskettaa päälakeasi. Now see, pouring down via the triangle a stream of light, golden in color and not white. Ja nyt tämän jälkeen kolmion kautta laskeutuu valon virtaus, kullan keltaisena eikä valkoisena. It is more light orange than white. Se on enemmänkin vaalean oranssi kuin pelkästään valkoinen. See this flooding your whole body ja näe sen täyttävän koko kehosi. When you have visualized this as perfectly as possible, then rest back in that light and bathe in it as you would bathe in the waters of the sea. Kun olet visualisoinut tämän niin täydellisesti kuin mahdollista, lepää nyt tässä valossa, kuten kylpisit meren vesissä. See the light permeating every part of your physical equipment. Näe nyt valon läpäisevän fyysisen käyttövälineesi jokaisen osan. And let it do its work without you having any definite ideas as to what should be accomplished. Anna sen tehdä työnsä ilman, että sinulla on mitään määrättyä ajatusta, mitä pitäisi saavuttaa. The rest of the activity is my hands, and you can safely leave it to me. Loppuosa toiminnasta on minun käsissäni, ja voit turvallisesti jättää sen minulle. And of course this is said by Master Decay. Ja tietysti tämän on sanonut mestari DK.
This exercise will aid you in handling your life problem and your service. Tämä harjoitus auttaa sinua käsittelemään elämäsi ongelmaa ja palvelemistasi. The blessing of your co-disciples is upon you and yours on them. Kanssaoppilaittesi siunaus lepää ylläsi ja sinun heidän. Now when we have reached a poised stage, nyt kun olemme saavuttaneet tyyneyden tilan, hold your consciousness steadily in the mind and not in the head. Ylläpitä tietoisuutesi vakaasti mielessäsi, eikä pelkästään päässäsi. Contact the spiritual triplicity, which is that which hovers over the square and radiates the energy of light into this waiting field of active thought. Ota kontakti henkiseen kolminaisuuteesi, joka on se, joka leijailee neliön yläpuolella ja seteilee valon energiaa aktiivisen ajatuksen odottavaan kenttään. And now let us focus on our triangle or triangles. Keskittäytykäämme nyt omaan tai omiin kolmioihimme. We start with the premise that energy follows thought. Aloitamme perustelulla, että energia seuraa ajatusta. Call upon your triangle group members now by name with love. Kutsu rakkaudella nimeltä kolmioryhmän jäseniäsi. And we keep about 3 minutes silence to sound the names silently or aloud. Pidämme noin 3 minuutin hiljaisuuden lausuaksemme nimet joko hiljaisuudessa tai ääneen.
Visualize the flow of love and goodwill passing between the members of your triangle and triangles. Visualisoi rakkauden ja hyvän tahdon virta kolmiosi ja kolmiottesi jäsenten välillä. Feel this energy and how it changes the square-like etheric field. Tunne tämä energia ja kuinka se muuttaa neliömäistä eetterikenttää. Visualize now the flow of a spiritual light passing between the members of your triangle and triangles. Visualisoi henkisen valon virta kolmiosi tai kolmioittesi jäsenten välillä. Feel the nature of this illumination. Tunne tämän valaistumisen luonto. How it brings light into the square-like etheric field. Kuinka se tuo valon neliömäiseen eetterikenttään. Envision how your triangle or triangles every time become etherically more living when you contact with your triangle members. Ja näe kuinka kolmiosi tulevat joka kerta eteerisesti elävämmäksi,
kun otat yhteyden kolmion jäseniisi. Now link your triangle and triangles to the global network of golden triangles. Yhdistä nyt mielessäsi kolmiosi kultaisten kolmioiden globaaliseen verkostoon. Realize that the network of triangles is under the eye of the great Shambhalic triangle, the three Buddhas of activity in Shambhala. Huomioi, että kolmioiden verkosto on suuren shambhallisen kolmion, kolmen aktiivisuuden Buddhan silmien alla Shambhalassa. Realize that in times of emergency within humanity or upon the planet, the Buddhas of activity can energize the triangles network for protective purposes. Oivallamme, että hätätilan vallitessa ihmiskunnassa tai planeetalla aktiivisuuden buddhat voivat energisoida kolmioiden verkoston suojelutarkoituksessa. Ponder on what this fact means for you and for yourself, for your triangle work. Pohdiskele, mitä tämä tosiasia tarkoittaa itsellesi ja sinun kolmiotyöskentelyssäsi. Attempt to recognize this living connection with your triangles, with the network of golden triangles, and with the three Buddhas of activity in Shambhala. Pyri tunnistamaan tämä elävä yhteys kolmioittesi, globaalisen kolmioiden verkoston ja Shambhalan kolmen aktiivisuuden Buddhan välillä. Let our spiritual invocation to be heard on high, and let us sound, meditate and visualize the great invocation. Antakaamme henkinen kutsumme kuulua korkeuksissa, ja lausukaamme, mietiskelkäämme ja visualisoikaamme suuri invokaatio.
Visualize the global network of golden triangles covering the entire planet. Näe kultaisten kolmioiden globaalin verkoston kattavan koko planeetan. Endeavor to realize the factual nature of this great, living, spiritual organism. Pyri oivaltamaan tämän todellisen suuren, elävän henkisen organismin laatu. It constantly substance and underlies the world affairs. Se jatkuvasti seuraa maailman toimien alla ja sen tukena. See it as a growing, vital reality of such life and potency that it can break through or break up limiting outer cleavages, and by the very force of its interior life eventually externalize itself. Näe se kasvavana, vitaalisena tosiasiana, sellaisena elämänä ja potentiaalina, joka voisi särkeä kaikki ulkoiset erillisyydet ja sisäisen elämänsä voimasta lopulta saattaa itsensä ilmentymään ulkoiselle tasolle. Visualize at least 100,000 living triangles functioning within the square-like etheric body of Earth and transmuting it into triangular. Visualisoi ainakin 100 000 elävää kolmiota maaplaneetan nelimmäisessä eetterikehossa ja muuntain sitä kolminaiseksi. See strongly your triangle or triangles part of that living network. Ja näe oma kolmiosi tai kolmiosi yhtenä osana, elävänä osana tätä verkostoa. And in that livingness, let us try to see Earth as a sacred planet. Ja tässä elävyydessä pyrkikäämme näkemään maa pyhänä planeettana. And humanity redeemed. Ja ihmiskunta vapautettuna. And let us sound into the end the sacred word Om 3 times. Ja lausukaamme tähän loppuun vielä pyhä sana Om 3 kertaa.
Let us try to sustain this circulation of love and light flowing through us, through our triangle network. Ja pyrkikäämme ylläpitämään rakkauden ja valon virtausta kolmiomme kautta koko päivän. Thank you, dearest friends, for your participation and for your presence. Kiitämme jälleen kerran, rakkaat ystävät, läsnäolostanne ja osallistumisestanne. Tomorrow at the same time we are continuing with the meditation, preparing for the reappearance of the Christ. Huomenna tähän samaan aikaan jatkamme sitten Kristuksen jälleen tulemisen valmistelemisen mietiskelyllä. Have a beautiful day or night and namaste from Finland. Ja oikein hyvää päivää kaikille. Namaste täältä etelästä.